Moi! Tervetuloa mun kanavalle. Mä oon teille tänään jättiyllätys, koska on ystävänpäivä. Tadaa! Tässä on mun ystävä Anu. Tervetuloa! Kiitos. Onko jännittääkö tää niin? Virallista. Niin joo. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Me nähtiin se aika vielä vai? Ota. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. 5/5. Tarkoitus, tänään on ystävänpäivä, jota on jäljellä vielä ihan pikkuhetki. Tosi vähän. 23, noin, vähän yli 20 minuuttia. Ja eli tarkenna. Täällä, tarkenna. Noniin. Niin. Me ajateltiin, että me puhutaan ystävyydestä. Poskivaiheessa. Eikö me tarkalleen ottaa ajateltu, että se kysymys olisi, että miten ystävyys on muuttanut meitä? Tai ei muuttanut, vaan miksi ystävyys on tärkeää? Eli tarkempi kysymyksen asettelu. Tahdomme vastata ainutlaatuiseen, harvinaiseen kysymykseen. Itse keksitty kysymyksen. Miksi ystävyys on tärkeää? Mutta se mikä nyt tuli niinku mieleen ekana, niin oli se, että miten silleen, kun mä mietin, että miksi mä oon nyt niin jotenkin rentoutunut tai silleen iloinen, niin sit se pointsi on se, että jos on semmoisessa seurassa, missä toinen ymmärtää sen kaiken, mitä sä sanot, sen takia, että se katsoo maailmaa jotenkin silleen samasta näkökulmasta. Ei sitä tarvitse niinku jännittää, että mitä tapahtuu, jos avaan suuni ja puhun vaikka tästä aiheesta, koska se toinen ymmärtää, mistä sä puhut. Vaikka se olisi eri mieltä. Tai vaikka se tulkit, niin siis vaikka sillä olisi joku toinen ajatus siitä, niin ainakin se tajuu, mistä sä puhut. Ei tarvi niin käydä sitä semmoista metakeskustelua siitä, että miksi me puhutaan tästä aiheesta ja onko se tärkeää ja miksi sanot noin ja miksi haluat tietää mielipiteet. Tai siis sillä, että voi skipata niinku suoraan yli niiden kaikkien muiden aihepiirien ja puhua vaan sit itse asiasta. Se on vähän niin kuin, että jos ajattelee buffetpöytää ja sit niinku sun täytyy käydä läpi ne niinku alkuruuat ja sit se pääruoka ennen kuin sä siirryt jälkiruokaan. Aivan. Niin sit ystävyydessä kun se voi siirtyä pelkkä jälkiruoka. Niin silleen suoraan. Jälkiruoka. Janikainen ystävänpäivälahja. Ostettu työpaikan ruokalasta. Älä kerro. Mä en ois ikinä arvannut. Mistä me puhutaan? Ai niin, että miksi ystävyys on tärkeää. Niin. Se on vähän niin kuin semmoinen juurikin vähän niin kuin sama kieli, mutta ei se perustu siihen puheeseen, vaan se perustuu siihen, että se toinen niin kuin tajuu silleen oikein sen, mitä sä sanot. Niin. Ei yhteinen kieli, vaan yhteinen ymmärrys. Kyllä, joo. Niin se on tosi rentouttavaa, sellainen yhteinen ymmärrys. Niin. Mä rupean tekemään taas näitä tämmösiä anekdootteja, koska ilmeisesti mulla on joku pakko mieleen näihin. Mulla tuli jostain syystä mieleen niin nää ilmakehän kerrostukset, kerrokset. Niillä on erilaisia nimiä, tai niillä on annettu erilaisia nimiä, niin kuin stratosfääri ja troposfääri. Niin sit niin kuin ystävien kanssa on silleen niin kuin siinä samassa kerroksessa. Mutta silleen, että on niin kuin samalla raidalla. Sateenkaaren samalla värillä. Samalla kaarella. Semmoinen ihminen, joka oikeasti ymmärtää sua, niin sit se mahdollisesti osaa sanoa vaikka ne oikeat sanat oikealla hetkellä tai sillä jotenkin ihan oikeasti niinku tehdä jotain semmoista, niinku mikä parantaa sun elämänlaatua tosi paljon. Jolla on se yhteinen ymmärrys, niin sit se voi niinku paljon pienemmällä asialla niin tuoda iloa. Niin sillä voi olla joku tosi iso merkitys niinku sillä tuella, mitä se saa sitten sieltä toisaalta. Ainakin näiden edellä mainittujen syiden lisäksi se, että on ihmiskontaktia, tekee vasta ihmisen.
ihmisyys Kyllä. syntyy vasta muiden ihmisten niin kesken. Tästä on hyviä esimerkkejä nämä susipoika ja jos Mouli. Kolmanteen seikkaan, minkä takia ystävyys on tärkeää, niin mun mielestä se niinku silleen, se muuttaa maailman silleen ilmiselvästi. Mikä se on? Hei. Wow. Brian Candice latasivat uuden videon. Niin, siis itse asiassa aion juuri Praita siteerata, Joo. kun hän lauloi biisissä, hänellä on monta kaunista biisiä ystävyydestä mun mielestä, että mitä hän sanoi, että rakastuin elämään vasta kun tapasin sinut. Ja mun mielestä se pitää paikkansa jostain syystä, mä en tiedä mikä se on, ehkä se on sit se onni siitä, että on löytänyt jonkun, jonka kanssa on sillä samalla kehällä jotenkin, joka näkee maailman niin kuin sinä ja jonka kanssa hauskaa, jonka kanssa voi jakaa sen. Mutta sitten kun sen niin kuin jälleen löytää, niin sit mun mielestä siinä samalla niin kuin avautuu silleen koko maailma yhtäkkiä taas. Et se näyttää yhtäkkiä taas niin kuin tosi kivalta ja semmoiselta positiiviselta ja se on täynnä mahdollisuuksia. Vaan sen takia toivoa. Niin, toivoa, semmoista uskoa ja toivoa ja semmoista rohkeutta niin kuin ajatella, että itse selviää ja pärjää. Se on vähän niin kuin sellainen uusi tilaisuus. Mutta kun siinä on se, niin kuin se ajatus, että on joku, jonka luo palata. Tai siis silleen, että joku on jossakin ja se on siinä jotenkin silleen ja sitä ei niin kuin menetä. Jotenkin siitä saa semmoista voimaa olla itsensä jotenkin ja jatkaa elämää ja yrittää uusia asioita. Ja se liittyy siihen, että joku on olemassa. Hei taas anekdootti numero 3. Ystävät ovat kuin turvaverkko. Mä olisin, että ystävä on kuin ystävä. No niin, ootteko valmiita? Anekdootti. Jota voit ottaa kädestä hädän hetkellä. Ystävä on kuin ystävä. Olkaa hyvä. You're welcome, girl. Ystävä on niinku koti. Niin kun löytäis kodin, niin sit voi poistua sieltä. Koska silleen, että koska on joku paikka, mihin voi palata. Niin. Joo, se oli hyvä. Täysin hyvä. Jos teillä on siellä semmoinen olo, että tunnette itsenne yksinäiseksi. Te ole vielä löytänyt sitä omaa heimoanne ja sitä rentoa paikkaa, eli henkilöä. Kyllä se tulee. Se, jossain se on. Että voi olla, että jonkun täytyy jatkaa elämää niin kuin tosi pitkälle ja päätyä siihen omaan paikkaan jotenkin, missä ne muut on, jotka on elänyt sitä samantyyppistä elämää ja sitten ne on päätynyt sinne. Ja en minä tiedä, se voi olla jossain vanhainkodissa. En tiedä, mutta jossain ne on niin kuin ne samantyyppiset ihmiset, joilla on se sama ymmärrys maailmasta ja joka niin kuin rakastaa teitä. Niin. Ja teidän kannattaa niin kuin tehdä niitä asioita, jotka tekee teidät onnelliseksi. Niin sitten löydätte ne. Niin, ja kun menette sinne, mistä te tykkäätte, niin siellä ne on kanssa. Jos ne on ollut rohkeita ja siitä samasta. Jatkanut omaa niin elämänsä. Luottakaa ja uskokaa. Jatkakaa samaan malliin. Niin. Ne tulee vastaan. Toteuttakaa unelmia. Vaikka olisitte yksin. Niin sit vaan jatkatte sitä, mitä teette. Paitsi on jotain asiaa, mitä ei kannata jatkaa. Jos on jotain pahaa, niin niin, että jos te olette vaikka huumeiden käyttäjiä, niin ei älkää sitä. Niin jatkatte vaan, vaikka ei ketään osallistuisi eikä kukaan niin kuin, ei olisi ystäviä. Niin sitten se on se tapa, millä te tapaatte sen oman heimon. Tämä on videon lopetus. Joo. Kiitos kun olit vierailulla. Kiitos, että sain tulla vieraaksi. Miten sanoiko se viralliset valvojat siinä? Mitä siinä loton lopussa? Hyvää iltaa. Sanoiko se sama? Ei. Hei hei! Hei. Hei. Ystävyys on kuin pikkunen ukko. Lasermiakka. Ystävyys on kuin kevään ensimmäinen päivä. Ystävyys on kuin uudelleen syntyä. Ystävyys on kuin karkkipussi. Ystävyys on kuin taksi, kun on kylmä. Se on totta.